Me vilautetaan Jarin elämässä Jennan kanssa tässä semmoinen pikkuinen kertomus. Ja me leikitellään kirjaimilla J ja V. Kuunnelkaa tarkkaan. Jaarittelemme Jarista jotakin. Vilautamme vähän verhoa velikullasta. Jari vauva jo jokenteli joutuisasti. Viirin kankaalla valoisan vauvaajan vaipoissa viiletti. Sinä naurat aina niin, pieni mies, unohtuu hetkyyneni. Jauhe sammuttinen kokoisena jo joukossa junaili. Vehviläisen varaosakorjaamon vauhtipelejä vakkasi. Jari jakoavaimella jävyradionkin jakoi. Vempainen vikkelästi valmisti. Vuosia vekotin vörtti. Joukossa jullikoiden Jari jos jonkinlaista järkkäsi. Vökkäle sammakkokin vainaaksi vitsitupakalla vetaisti. Pieni mies, minun katson kasvavan. Pieni mies, näin päivän koittamaan. Jalmari jäljitteli jävyveljään. Veli Harri varaisänä vaikutti. En miettiin vastata mä voi, kutsu tuuleen suoraan toi. Kun päättyy tää, muisto vain jää. Jamahat ja jaavat juhlakuntoon justeerattiin. Vaihteet viilattiin, virranjakajat vimpan päälle viksattiin. Vääntöä vempaimiin viritettiin. Da-da-da-da-da-da, siinä alla kunnon jaava, aina kiire jonnekin on. Jukeboksin jyllätessä Jallu jammasi jatsi, joikasi idessä. Valtavat valikoimat viikemusaa vaali varastoihinsa. Joukossa juureva jämylevy harvinaisuus jätti veensä. Viide keikallaan, vaatteeton viidetaiteilija Jaria jämerästi jututti. Valikoima vauhtipelejä, volyymisoittimia, Jalmari keräilijällä joukoksai. Tuuli kylmän katon. Monelta se luomalasta jää. Se kunnon liikkumaton on tyylitillansa. Hieman kysaalle vässää. Joukot jallittivat joviaalia jututtajaa. Väkeä viiletti vaihtelevasti vauhtikämpästä Viirinkankaalla. Jo rattiin Jannu porukalla, joskus vilahti vaimoväkeäkin völjyssä. Juolahtipa jätkäväellä jätkissä juomaakin junailla. Väkevää välisahtia valmistaa. Jykkyjuomasta Jannut juopuivat. Veijarista hän vaivautuneilta vaikuttivat. Rappiolla on hyvä olla, ei huole aina erotilupolla. Anna sinäkin suotiolla, taikka anna meidän olla. Anna meidän olla. Joukko-osastopalvelustakin Jari jämeränä jäynäili. Varusmiehenä velmuili. Virnisteli vääpeleille, vänrikeillekin. Junapommit jysästivät jäksysillä. Voi voi, veli Kulpio. Oi maamme suuri, synnyin maa, soittaa kultainen. 7 kertaa 7, koetellut on kourakohtalon. 7 kertaa 7, siinä sisu aina suunnaton. Vai ollutko? Jopa jätkämenotkin jähmettyivät. Villittikin vekkuli viimein viisastui.
Jallitti jengissä jännöleiviä Jägermeisterillä. Pistolero, pistolero, tiedinne käy. Pistolero, pistolero, ei lepo paikkaa näy. Viirinkankaan vaalea viirinki, vauppasi viehättävän vesimiehen. Jo jouti jätkäaikojen joutilaisuus jäädä. Vakiintuminen vaikutti väistämättömältä. Tahdon sulle olla hyvin hellä, oisit mulle kukka kämmenellä. Jopa jymy-uutinen jysähti. Jälkikasvua, jippi! Vauva Vennon perheeseen vastaan otettiin. Viisi vauvalle annettiin. Jari jutuillaan jälkeläistään jekutti. Valmisti vaivoväelleen vellit ja vatkulit. Jumalaista Jalmarin jauhelihaa kastiketta. Jam, jam! Lapsella vain voi silmät iloissa. Lintuja kun hän katsella saa. Haaveita vain sen vapauden toistaa. Lintuset nuo ja kauniit maat. Vuodet viedi vikkelää. Viidin varttuessa. Jälleen jymyuutinen Jallun perheeltä. Viikiäisiä vainikkaa vietettiin. Kauan katsoin sinua syvälle silmiin. Kauan katsoin ja ajattelin. Kenties kerran viimekkään yhdessämme. Kenties kerran olet vierelläni. Jari jakaa ja perästi julkaisuja. Välittää vikkelästi viestit vastaanottajille. Jakaa ja jaksaa, joutaa jututtamaankin, viidähtää vieraammankin vierelle. Jouluisin jakajalle juhlamokkaa, juhlakonvesteja jaetaan. Kun jallut polkee, niin postit kulkee. Niin paljon lunta, kaikkialla lunta vain. Viimein Veikkonen viettää vapaita. Juhlava joulukuusen haku joulutraditiona Jarilla. Vennon pojalla viinerit vieraille valmistuu. Joulutortutkin juhlapöytään joutuu. Näin sydämeni joulunteen ja mieliaisen. Taas Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Jari joviaali ja Jomala Jeppe vetää väkeä vierelleen. Jutuillaan juroimmankin Jörrikän, vaivikkaa vapauttaa, viisauksia virkkomaan. Jopa jäytävät jupinatkin jätetään, valloittavan Veikkosen vitsiä veistellessä. Nyt hyvä juhlaväki, noustaan ylös. Jari, juhlakalumme jalo. Vieraineen Valdemarissa vuosijuhlaa viettää. Juhlajuomalla Jaria juhlistamme. Vietämme vauhdikkaan 50 illan. Jari, paljon onnea.